No meikäläinen ei ole kuitenkaan mitenkään jäässä, vaan ollaan melaveikkojen tonteilla, mutta melaveikot ei ole tällä hetkellä talossa, vaikka onkin jotain erikoista meneillään. Tämän päivän Hiutaleessa, niin kuin viime viikolla vähän mainitsinkin, niin tutustutaan tämmöiseen erikoiseen porukkaan kuin Läskikymppi. Eli mikäs tää Läskikymppi nyt sitten onkaan? Käydään myös keskiviikko vapaalla ja katsotaan vähän, että mikä on mun ja Tuukan käsitys ratalaskemisesta. Ja sitten trikkejä jossain maailmalla, mutta näin ensimmäiseksi on tää Läskikymppi ja Läskikympin salat. Mikä on Läskikymppi? Läskikymppi on tämmönen oululaislähtöinen vapaalaskuporukka. Meillä on tämmönen 50 jäsentä tällä hetkellä ja ne on kaikki semmosia aina tuolla maailmalla tai vuorilla tai muualla tutuksi tulleita kavereita, mitä aina otettu porukkaa lisää. Että ydinporukka on semmonen, mikä joskus 4-5 vuotta sitten kävi tekemään ihan viikon 2 reissuja tuonne Alpeille ja siellä tutustui sitten aina uusiin ihmisiin ja seuraavana vuonna taas niiden kavereihin ja on sitten tullut tämmönen iso porukka kokoon ja alku oli semmonen sähköpostilista, mihin kaikki aina laittoi, että minne lähdetään laskemaan ja mitä tehdään. Ja siitä sitten kehittyi, laitettiin oikein nettifoorumit, ne on hyvin suosittuja keskustelupalstat, siellä jätkät duunissa istuu ja chattailee kavereiden kanssa ihan reaaliaikaisesti, niin sen kautta sitten saadaan hoidettua yhteyksiä toisiimme. Kyllä me sitten kaikkea toimintaa järjestetään ja koitetaan. No se on se toiminta sinällään, että me koitetaan tuoda tätä vapaalasku ilosanomaa kaikille tutuiksi. Eli me koitetaan näkyä eri tavalla hyvissä ja huonoissa ympäristöissä. Ja sitten järjestetään kaikkea koulutustapahtumia. Just lumivyörykurssit aina syksyisin on kovin suosittu, että Oulussa aina Petter Reuter käy ohi mennessään kertomassa jonkun päivän lumivyöryasioista ja kerää semmonen 40, siis muitakin kuin meidän seuran jäseniä aina, että Pohjois-Suomen lumiturvallisuuskoulutus on aika vähäistä, niin me sitten järjestetään, koitetaan kantaa kortemme kekoon siinäkin. Sitten meidän näkyvyys on se, että me tehdään tommosia kotielokuvia, vapaalaskufilmejä. Meillä on kamerat tuolla vuorilla, kun liikutaan, niin aina repussa ja sitten aina joku kuvaa ja joku laskee ja sitten pojat editoi sitä aina syksyn pimeinä tunteina, kun ei ole muuta tekemistä, kun odotellaan uusia lumia, niin tämä elokuvateko alkoi ihan siitä, että otettiin Tikin tyttökaverin, silloisen tyttökaverin kameran lainaan tuonne reissulle, kun lähdettiin vähän verppiääriin poikkaan kanssa ja kuvailtiin siellä ihan niitä näitä ja vähän toistemme laskuja. Ja sitten Matti oli kesän duunissa Kotkassa ja sillä ei ollut oikein mitään tekemistä siellä, niin se sitten päätti editoida näistä meidän kuvailuista semmoisen hassun hauska vapaalaskupätkä, eli kotivideon. Ja se olikin sitten yllättävän kova pläjäys ja tuli hyvä palaute, niin sitten ajateltiin, että no kuvataan lisää ja vähän panostetaan enemmän noihin vehkeisiin ja hommattiin seurallekin sitten jossain vaiheessa kamera ja nyt on sitten kuvailtu jo ihan silleen, että koitetaan saadakin siitä jotain. Mä tosta katselinkin sen teidän tämänvuotisen leffan tai pläjäyksen, niin siellä oli tämmönen hauska tapahtuma. Voisitko kertoa tästä enemmän? Joo, Blandufo Open 2006. Tämä on semmonen Saarimäen arska pitkä haave. Verpierässä on semmonen kukkula kuin Blandufo ja siitä kun menee seuraavalle kukkulalle, niin siinä on aika hyvän näköinen mäki, johon paistaa kivasti aurinko ja hänellä on ollut pitkäaikainen haave, että kerätään kunnolla kaveriporukka kasaan ja mennään sinne kukkulalle, lasketaan se joku kuvaa ja sitten illalla katsotaan kaikkien laskut ja äänestetään, että kuka oli kovin. Ja tämmönen nyt sitten saatiin järjestettyä justiin päivää ennen Verppier-Extremeä viime maaliskuussa. Ja siellä oli valtavasti ihmisiä paikalla. Kaikki halusi osallistua ilman muuta. Hemmetin hauska tapahtuma. Kaikille oli kivaa. Kuvaus- ja editointiryhmä teki justiin pitkän työn, että saatiin illaksi valmiiksi nämä laskut. Ja sitten katsottiin paarissa ja äänestettiin. Ja kaikille oli kiva, kaikki oli voittajat. Ei se mikään kisa, vaan semmoinen hauska tapahtuma, että kerättiin porukka kasaan ja mentiin samalle kukkulalle ja pidettiin kivaa siellä. Että sitä tässä vapaalaskussa on kyse, että mennään hyvällä porukalla hyvän kukkulan päälle ja lasketaan sieltä. Tämmöisiä Läskikympin tyylisiä seuroja on sikiännyt Suomessa siellä sun täällä ja se helpottaa aika paljon toimintaa, jos on jonkun näköinen isompi ryhmittymä, millä sitten ajetaan yhteisiä asioita.
Mutta seuraavaksi katsotaan sitten, että mitä läskikymppi on saanut kuvattua, eli juuri näitä edellä mainittuja pätkiä. Seuraavaksi katsotaan läskikympin viime talven matskua. This piece could easily become the favorite final track of a disco evening just before closing time. No nyt se pitäisi olla kai sit. Rekki, joo. Luukku kiinni. Mä oon valmis! Nähdään kuinka tässä äijän käy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here we ain't gonna stay. Make room for our friends. They're just hanging around. If we fall down, they carry us away. When the monks are in the hood, it's better to follow them. Wallow in the pleasure that feels so good. I mean, it's not so bad crime. It's electric monk time. One day your dreams might just come true. Go back your daughter, yeah, back from the town before we find the way to break her heart. And that ain't hard. Throw back the bottle and pass it around. With us now, this is just the start. When the monks are in the hood, it's better to follow them. Wallow in the pleasure that feels so good. I mean, it's not so bad crime. It's electric monk time. One day your dreams might just come true. Joo, näitä Läskikympin pätkiä sitten voi ladata niiden sivuilta, eli olisikohan läskikymppi.com-sivustolta. Sieltä löytyy lisää, eli sieltä löytyy Le Paljua, Le Arnööta ja muita Läskikympin pätkiä, ja mun mielestä on aika hyvän näköistä vapaa laskemista. Nyt mennään tauolla ja kohta tullaan takaisin.